Joo. Menet sä käymään ulkona? Sä voit mennä ton Sannin kanssa käymään siellä ulkona. Sannihan on ihan kiltti. Se on Sanni on tosi kiltti, joo. Joo. Försöka äta din socka. Eller den tror att den ska få mat därifrån. Kato tuon kieli. Oi, kato nyt. Nyt hän on vähän hereillä. Hän on vähän hereillä. Kato nyt tätä ilmettä. Oi että. Hiivuu niin paljon, Niin. niin. Kävelee. Niin, kun toinen on alla. Totakin. Joo. Ei oikein vielä se koordinaatio ihan parhaimmillaan. Kato nyt. Hän nyt vasta tosta lähti menemään suoraan tänne päin. Oppas se yli on. Kato häntä heiluu nyt ja nyt se on syödä sun sukkaa.